Siis mua väsyttää ja tää tulee aika aikaisin aamulla. Tää tulee kello 6:00, 3 minuuttia yli. Ja siis kiitos. Mulla on 677 tilaajaa tossa. Siellä on hienosti piirretty ja kaikkea. Mut siis niin mä päätin puhua, koska mä en nyt jaksa säädellä mitään, kun mua väsyttää, koska mä en nukkunut koko yönä. Joo. Että tosi järkevää oli, mut mä olin sen koko ajan puhelimella ja niin. Tai en nyt ihan koko aikaa. Mut siis täältä kuuluu aina välillä hassuja ääniä. Mut joo.